Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Goal received. Se on auki se ovi. No niin, nyt päästään Illuminatin juttu sille taas. Try to ignore the smell. This sewer connects to a street near the cathedral, not too far from here. Cathedral. Okay. You're going the right way. I primarily need you to establish an uplink from the MJ-12 network, but I also have uses for that gold. When you locate it, I will send someone to recover it. Prepare to receive a map of the cathedral. Jaha, me saatiin joku kuva. Joo. Where is cathedral? Vanha kaivo löytyy. Se olisi tietysti yksi reitti, mitä pystyisi menemään. Maanalaisia tunneleita ilmeisesti on tuossa vieressä. Haa. Joo. Mennään vaan katsomaan. Ei ollut kettä. Täällä tietenkin. Halutaan kiivetä ylös. Yli vaan. Joo. Me ollaan ihan kiitettävän tahtiin nimittäin kulutettu näitä varusteita. Täällä on myöskin talo, mistä pääsee niinku ikkunasta läpi. Oho, okei. Okay. No sitten. Vanha kunnon murtovarassa. Täällä on myös kuollut nainen. Sillä oli 100 krediittiä. Nice. Sitten varmaan voi hakata sitä. Tästä nyt pääsee ylös. Gateskeeper's key. Ah, niin se on se portti siinä. Joo, okei. Okei. Kaikkia ei tarvitse räjäyttää auki. Vaikka kuinka haluaisi. Tää oli aika helppo. Tai jäi tohon. Se oli vähän stikilaatikko. Op! Bandit, he's close. It's here. Anne, se. Onneksi minulla on plasma-ase. Nyt on vähän vastusta. Siellä on mekki, sitten ylhäällä sotilaita. Jos mä sniputan noin... Halutaanko mä lähettää hälytystä välittömästi? Tai sit... Mä en tiedä pääseekö tästä mitenkään... Niin on nyt siitä pääsi sit se sniikkaamaan, jos... Mulla on kans nipukiväri, että... Tai sitten jos menee tälleen, niin pääsisikö tosta? Mulla on plasmaa se niinku jokaisessa kunnossa telttipelissä. Tää on aika julma.
Jep. Tää on kuitenkin semiautomaattinen, niin... Siinä on tietokone hakkeroitavaksi. Ja kamera. Termo-optisella se kamera varmaan näkee sut jos... Ah, se vartioi tätä... Joo, se vartioi tätä sisäpuolelta, mutta... Termo-optisella kamolla. Termo-optic kamo. Niin, se antaa sulle 60 sekkaa aikaa tai jotain, niin... Hakkeroida toi. Jos halutaan. Joo, okei. Okay. Oh, mekki tulee. Joo, niin se tulee. Täytyy pysähtyä. Joo, lähti pois. Nice. Mä voin tiputtaa termooptisen kamon sulle. Mut siis toi on vissiin tää alarm sound paneel. Tässä ei varmaan pysty sitä hakkeroimaan. Eikö siinä on, katot sinne oikealle puolelle siitä lasihäkkiä. Siinä on tietokone. Joo, mut sinne ei, tästä lasin läpi ei pääse. Siis jos se rikkoo, niin... Sitä rikki. Kyllä se varmaan saa rikki, mutta se näkee se kamerasta. Toikaa niin toi kamerasta. Joo, se varmaan huomaa sitä. Se pitäis melkein sitten räjäyttää toi lasi sille, että toi kamerakin räjähtää. Sillä se ehkä sais. Mitäs tossa on? Nipu. Dartseja. Lähinnä jos tosta pääsis kameroihin sisään, tosta noin niinku tietokoneesta. Niin. Mä testaan tästä sivusta. Non. Ai. Did anybody else watch yourself? This one's some kind of mech. Get it. Ai, ne tulikin ovesta. Vähän kuoli. Sieltä tuli vartijat heti päälle. Joo. Okei, siinä on tommonen... mekki. Partioi siinä. Tulee. Menisiköhän se tästä ohitte, jos pystytään näiden takana piilossa? Kokeillaan. Joo. Eikö jää, se kääntyy. Se kääntyy tässä. Target lock. Nice. Se olisi muuten ollut tosi vaikeeta hiippailla tosta ohi, kun se kääntyy niin nopeasti. Termoottisella kamolla olisi pitänyt mennä. Tavallinen sotilas menee oikealle. Ja sitten kauempana suoraan edessä on yksi. Joo. MJ-12 has the cathedral locked down. If you can't get through one of the doors, you will have to find another way. I'm not sure where the computer system is located. Damn. Jos taas tän ohittu vaikka tässä. Täällä on yksi vihreä ovi täällä. You could climb onto the roof and avoid the security. Never depend upon weapons and high tech. Tästä kato, tästä pystyy kiipeen. Joo, nyt me päästään tonne katolle. Noniin. Mietinkin, että tää on niin klassinen, nice. Että... Tää on vähän enemmän low-polympi kuin muissa Assassin's Creedissä, mutta toisaalta tämähän on palannutkin tosielämässä tää.
Siitäkö sisään? Jep. Jep. A good library, worth its weight in gold. Hyvä kirjasto, jossa on ainakin 4 kirjaa. Tätä muuten löytyy avaimia. Cathedral main door. No yleensä vain löytyy. Täällä on partia. Eli pitääks me mennä alas vai? Mä en muista. Mikäs tehtävänanto oli? Access the Templar computer system so that Mark and Everett can complete work on a cure for great death. Make contact with the Illuminati in Paris, where the former Illuminati leader. Okay, yeah. Recover the gold from the Templar's cathedral, now occupied by MJ-12. Tää on secondary goal. Mm. Okei. Okay, siellä todennäköisesti on siis joku krypto tai vastaava. Tuonhan voisi tietysti tarkkaampujakin tainnuttaa, mutta se kattelee ulos. Joo. Alhaalla on vartijoita. Ah, huomas. Okei, drop it. Tätä tulee. Näin, kuoli. Damn. Mä joudun tulemaan pitkän matkan sinne takaisin. Jo nää ahan päähenkilöt ei kyllä kestä hirveesti osumaan. Jep. Etenkään jos se osuu päähän, niin se on siinä sitten niin. Mm. Joo, mä juoksen täältä. Mä täällä seikkailen. Once I knelt in this chapel for communion with two Rockefellers and a Rothschild. Since the time of the Crusades, every leader in finance has prayed for the continued stability of Templar banks, founded on gold. Ja mä unlockasin tämän katedraalin oven. Eli sä pääset suoraan tästä. Ai niin, päävasta. Totta. I've gotta watch yourself. This one's some... Siinä on jo. Joo. Missäs mun raato on? Se on tossa niinku tossa ylhäällä. Täältä. Täällä menee portaat. Okei. Täällä. Siellä on joku zombi. Mäpäs käyn tsekkaan tän tornin täältä. Niin, joko ylhäällä tai alhaalla. Siis mä tollaista kryptaa taas kerran veikkaisin. Mitä? What? Oho, mäkin kuoli. Se snipukiväärillä tyyppi. Joo, se ekasta vaan ampui meidät molemmat. Joo. Aika moin. Mä en tiedä mistä se laukaus tuli, jossain tornissa oli. Käympä vaan vilkaisemassa ja sitten siellä tarkka ampuja. Joo, se ei ollutkaan ihan niin. Ei se ihan niin mennyt.
Mä aina pelästyn tuohon isoon bottiin, vaikka se on deaktivoitu. Niillähän oli, kun ne teki näitä näin niinku tätä peliä, niin oli suuria ongelmia, että ne ei pysty tekemään realistisesti niinku batteriparkkia tai niinku tätä katedraalia, koska vaan sen aikaisesti koneet olisi hyytynyt. Mm. Hetkinen, siis ylös ja sitten... Vielä ylemmäs, joo. Nyt täytyy hiippailla tuonne. Noin. Sitten varotaan sinun tarkkaampuja jossain lähellä. Kun siis mä sä hoidat. Tässä on ovi. Joo, ja täällä on jotain marmorikivilattiaa. Silläkö me päätellään, missä on... Täällä on jotain ystävämielisiä kokki. What do you want? Know where I can find a computer terminal in this building? You're in the wrong place. If I am to prepare breakfast for dozens of soldiers, then I must be left alone. I don't work for the troops that took over the cathedral. You part of the original staff? I've been the chef here for 8 years. Yes, the Templars were civilized. They paid me and they let me leave the compound. I'm no friend of your new bosses. Maybe you can help me out. Fine. There's only one terminal. Go up the 3 flights of stairs just outside the kitchen. Turn left, go down 2 flights, go forward up more stairs and turn right. You cannot miss it. What was that again? I have helped you enough. I do not need a bullet in the head. Now go. Okei, tuolla oli takahuoneessa sotilaita. They will kill me if I talk to anyone. Ei, siis se on varmaan se paikka, mikä me löydettiin, se kulta. Se oli niinku ylös. Kolme kerrosta ylös ja 2 kerrosta alas. This is my life. Direction to computer from the kitchen go. I'm not allowed to leave. 3 flights of stairs. 1, 2, 3, sitten. Sitten turn left. Go down 2 flights. Joo, eli tää on tää reitti, missä sinne mistä me löydettiin se kulta. Yeah, then go straight up ahead, up more straight stairs and turn who's right. Okei, eli siitä ohi. Watch yourself. This one is some kind of mech. Nobody in sight yet. Who in sorry, false report. We're clear. Convocations. Contact here. I am taking steps. Täällä on woman in black. Say again, please. Do you see him? Mä oon tappelussa. Kuoli. Okei, eli tähän ja sitten... Jo sieltä niitä alkoi tulee. Okei. And turn right, eli se on tänne. Joo. Joo, täällä onkin ovi. Siinä on kamera muuten sitten. Pitäisikö mä ampua kessillä toi? Ampu vaan. Se tosiaan niinku... Paitsi et... Sinä jäi nyt vaan tuota... Ikinä ei voi olla liian kaukana. Kaukana kun ampuu kessillä. No ei, tässä on aika iso räjähdys sille kyllä. Mä voin olla ihan varma siitä, että siis sä olit lähes niin kaukana sä pystyt ylipäätään olemaan. Ja joo. Okei, on se vähän isompi kuin tää Kempkani. Joo. Tässä on kyllä monta kertaa tullut nyt tässä tasossa kuoltua. Ei vasta, olisi ihan kiva saada läpi niin nimenomaan tää Pariisi tänään, koska sitten käytännössä alkaa loppupeli. Joo. Ja ne ei ollut ihan yhtä massiivisia siis. Tämä on tämmöinen jonkinlainen massiivinen overload worldi tää Pariisikin, niin useampaa tason kampanja. Niin se on kyllä joo. Nyt on ollut huono tuuri, täytyy nyt sanoa. Ihan siis silleen niinku, ihan pikkasta vajaasti niinku surkee tuuri. Muistaaksä miten tänne pääsee muuten? Oho. Niin vahingossa. Jos sä löydät keittiön, niin... Joo, mä yritän
Omistellaan. Okei, nyt löytyy. Oikee suunta. Noni, täällähän sä oot. Yes. Tuossa on sun ruumis. Se kyllä tuhos kaikki, kaikki mahdolliset. Niin, niin. Oliks meillä tähän näin niinku salasanaa? Ei varmaan. Ei näytä olevan. Pakkeri on tän auki. Ambrosiaa löytyy kans. Koronavirukset löytyy täältä, tai siis robotit. Vähän täällä. Se meni ylös, mä menin alas. Alhaalta löytyy tietokoneterminaali. Tai tämmönen moderni kappeli. Joo, täällä on joku salaluu. Okei, tää meni... Joo, alhaalla on. Joo. Mä tsekkasin vaan tän salaluukun. Alhaalla on sitten enemmän. Tätä löytyy tämmönen moderni kappeli. Oho! Melkoista. Tuossa on tommonen holokraattinen viesti. Now you see that you cannot succeed all alone against the whole world. You came all the way to Paris to tell me that. It is a simple message I am demonstrating. We know where you are going and what you intend. And I know something about you. You know, you will be defeated. Niin tohon... Aatos, nyt mulla on tässä valintatilanne taas. Freisi. No mä otan ylempi vai alempi vastaus. Laputan machine on se koodi. I know your UNATCO kill phrase. Laputan machine. I am not a machine. Sticks and stones. Se oli aika tehokas killfreisi. On niin. No niin. Ei tarvinnut tätäkään vastaan tapella. Jep. Establish system uplink. Noin. Tossa on toi hologram. Aa, katos. We did certainly teach you how to fight, didn't we? You're worried, Simons. We almost have a cure. You have nothing. Even if everyone succeeds, you can't synthesize enough vaccine to stop an epidemic. You need a universal constructor, and don't think Page Industries is going to leave one lying around for you to use. Not after you blew up the one in Hong Kong. I was never properly trained in its operation. Laugh it up, Denton. Next time we won't use an old box of bolts like Gunter. The only reason I let him go to Paris is that I was sick of his moaning about Navara and constant requests for a tune-up. You sent him because you knew he would fight to the death. He was the last of the mechs. Next time you will face someone of your own abilities. Mielenkiintoista. Tähän tästä tapahtuu. Nappi. Ei voi soittaa pilapuheluita. Niin jos otetaan. Hyvä. Joo. All right, sitten vaan. Aha. Keep going. Atanway is in the tube below. Okei. Okay. Okei, okay, tää noin ikäviä noin potit. The terrorism alert is still active. Sano poliisimiehelle, jolla on pasmaase kannossa. Nyt ei kannata levitellä lapiroksia Muhammedista. Täällä on korjauspotti. J.C. Denton, I will take you to Everett. But you will be forbidden to learn the way yourself.
That will be quite a trick. You will not be armed in any way. Do what you must. Step a little closer. Mm-hmm. Paris. See, no inconvenience whatsoever. Everett must be paranoid. We all are. The Illuminati is getting a taste of its own medicine. Has he made any progress on the Great Death Virus? Your uplink provided the missing encryption key. He has been able to complete the work that Professor Tong began. I must see him at once. He is downstairs in the lab. All right. Sitten Professor Tong ja juttelemaan sen kanssa. The Illuminati's intent it is to govern the world. Do not be deceived. You missed dinner, but help yourself to a snack. Mm-hmm. Täällä on nanoki. Miss? Löysin vessasta. No okei. Okay. Jahas, mikäs tää on? Do not disturb Lucius de Beers. Täällä on joku tämmönen salaovi. Eiköhän tää selviä jossain vaiheessa. Vai meneekö se vaan tähän samaan? Mm. Paikka. Kissa. Mitä täällä on? Ai täällä on akvaario. Täällä on akvaario, joo. Aika nice. Katos. Good news, huh? Looks like we might pull this thing off. Alex, what are you doing here? Tong sent me. He wanted me to help with the decryption. Looks like Everett has it all figured out. Listen quickly. Tong doesn't trust the Illuminati. He sent me here to keep an eye on Everett. I see. How about the triads? Is the truth going to hold? Last I heard. But I guess we have other things to worry about now, huh? I'll keep you in touch through your info link. I'll try my best to keep you informed. Yes, do exactly that. Keep me informed. Yes. So this is where the Illuminati ended up after centuries of conspiring to rule the world. The conspiracy is about to begin again, JC, between you and me. Nicolette was wise to bring us together. Wise like her mother. The most effective partnerships, like Beth's and mine, arise from mutual necessity. I came to talk about the Grey Death. Atanwe says you cracked the virus. A trivial matter. Page added nothing to the core design. However, what we need to construct is a carbanocarbon ROM module, not exactly a vaccine. Can it be done without a universal constructor? No, we need time on a UC. But I know where we might find one, and also gain access to the US military networks. Okay, cool. US military? To stop Icarus from completely destroying the Daedalus AI. Daedalus is a design of mine. It replaced the old Echelon 3 network. Echelon? The surveillance system for the United Nations. So Daedalus was an MJ-12 tool and rebelled? More of a pattern-matching error. It classified Majestic 12 as a terrorist group, alongside the NSF and Silhouette. And alongside the Illuminati, right? Are you sure Daedalus is your ally? What matters to us is that it opposes Majestic 12. We must help it destroy their intelligence apparatus. But that will require the military networks. I have already contacted Gary Savage of X-51. The former Area 51 scientists. Are they still camped out at the Vandenberg Air Force Base? They are close to completing a UC, and have the kind of connection Daedalus will need. Sounds like my pilot and I should head to Vandenberg. Yes, I took the liberty of radioing him. Here is the key to the helipad stairway. The door is in the foyer where Atanwe revived you. Good luck. I will be in contact. Kannattaa varmaan ottaa kuva tosta varusteesta. Just got refueled, and waiting for you. Joo.
Huh? Is there a problem? Just looking around. I checked her out. She's fueled up and ready to go. Cool. Is something wrong? Huh? No, I said I checked her out. You want the thing to run, right? If you're gonna cross the ocean. Of course. Better safe than sorry. Kuulostaako tää yhtään epäilyttävältä tää kaveri? Niin se punapukuna. Joo. I fixed her right up for you. Odd mechanic. Mmm. Jaa. Se on tarkistanut meidän tota noin niinku ton helikopteri. Something wrong? I think your friend's ready to go. I got a pretty cush job, huh? Okei, no. Mitä mieltä kannattaisi tehdä tälle? Annetaan sille mitalli hyvästä korjauksesta. Noin. Sillä oli vaimennettu pistooli. Okei, okay, nice. Ei tainnut olla ihan normaali korjaaja. Niin. Salainen agentti. Korjaaja. Yes, juttele sille. Why'd you knock out Everett's mechanic? Something about that guy didn't smell right. You better double check your systems. What did he work on? The fuel system. Now that you mention it. Wait a minute. This isn't right. Ah. Oh my god, JC, a bomb. A bomb. It's remote controlled. Hold on. Get out of there. Just have to pull this wire. There. Relax. I disabled the detonator. We can drop the thing in the Atlantic on the way back to the States. Make a good detective, JC. Thank you, Oswald. Ready to get out of here? Olisiko toi sitten räjähtänyt? Joo, se olisi räjähtänyt. Ouch. Bye bye, Chuck. Let's go. Niin. Et tässä pelissä on tämmösiä juttuja. Aivan. Aivan. The snipers heard your helicopter and took off. You guys saved my life. I'm glad you're all right. Why is Majestic 12 attacking? You with the NSF? We have a common enemy, if that's what you mean. MJ-12 is short a UC. They lost the one in Hong Kong, and now something has happened to the Pasadena Ocean Lab. Are the Vandenberg labs safe? The base is locked down until we can destroy the enemy bots. Unfortunately, MJ-12 disabled our own bot defense system, and no one has been able to activate the backup power. I could give it a shot. Where are the controls? There are two separate units at the west end of the base. It won't be easy. MJ-12 has hacked the security grid and taken control of nearly all of our defenses. Turrets, cameras, alarms, and they have snipers everywhere. Easier than a straight fight with military bots. I suppose you're right. I can give you a map. One of the units is in the main complex. The other one is in an exposed location. The activation code is 5868. Tämmönen tehtävä seuraavaksi. Joo. Joo. Mun pitäis periaatteessa lopettaa. Joo, tässä tähän kannattaa lopettaa, koska siis tässä on, tää on niinku seuraava. Tää on lyhyempi kappale, mutta se on silti niinku pitkä. Et mun mielestä tää on ihan luonnollinen kohta niinku lopettaa. Koska toi Pariisi oli taas aika pitkä kappale. Joo. Mä testaan tota ennen vielä niin tätä zymeä. Okei, saa. Jaha, nyt aletaan käyttää huumeita sitten. Mä vedin kaikki kerralla. No miltä se tuntuu? Pikkasen heiluu tää ympäristö. Tää tuntuu ihan hauskalta. Superagentti veti niinku LSD:t. Mitäs nyt tapahtuu? Ja se kuoli. Okei. Okay. Kävi niinku rockitähdillä. Joo. Vähän huumepäissä ja hyppää katolta tai jotain. Joo,